viipurilla vaan. Ah, täällä on vissiin omia jossain. Sossa jossain. Ei, tällä ainakaan ui tuolla näkyy jossa. Niin, meni tonne väliin. Väliin. Ehtin naattia sinne. Kuka meillä on kovuuden jakaja? LOL. Vaan ei voi olla kovuudessa. Täällä päin on. Ollaan hiljaa, niin ne ei kuule meitä. Tossa. Joo. Missä? No ihan sanot, oi tuli granaattia. Hieno headshotti, hui hui hui. Siinä talossa, siellä talossa, Joo, niin, no niin, siellä on sniperi siellä rushaama. Pottasin tonne ylä. Tuolla on sniperi. Täältä tulee, tuolla, täältä tulee. Sain lääkettä. Ootamme, siinä on lääkettä. Thanks. Vitun paskaa. Ei pääse tästä läpi, tuolla pari se on tuo saakelin lastauslavaa. Ei kuoleko supressaa niin vitusti. No niin, mekää hakee tän joka istuu tässä kulmassa. Eikö se on tapettu jo tänne? Kaks on pois sit. Mitä vittua toi äijä tekee tossa? Ai vittu. Kolmen pois. Tuolla on yks. Suppressin killassista. Tuolla menee. Joo, sai hitmarkkia sen. Miekin sai. Ui, siellä on sniperi suoraan eessä sitten. Missä? No täällä näin. Killassisti 39. Siinä sen valkoisen pömpeli takaa. Tuosta tulee joku. Tuli. Kuolin. Joo. Mä vittu tuossa. Varo, siellä on sniperi sit siellä. Mulla ei ole yhtä ase paukkuja enää. Ai saakeli. Tule rannan kautta tulee. Rannan kautta tulee porukka. Takana. Selkää. Sain. Varovainen, siellä oli ukkoa. Lääkettä, Eetu. Miten takana on? Täältä tulee ihan vituusti. Siellä vuorilla on kolme, kaksi. Sain yhden. Sain yhden, sain tois. Siellä on vielä yksi. Tulee siellä. Joku medikki, revas siellä. Me tuli ressa, varo. Kuoli, ressa. Ai saa. Miten tuo äijä vittu sillä oli? No kato mitä vittua. Kuulit sä tuolle jumimarille? Joo. Vittu. Ihan aus, ne katot sinne kuoli. Mitä vittua? Niin minäkin. Ihan tuolta kulmalta tulee kohta. Tulee kohta siitä. Tossa oli tossa talous. Ei, tuli siihen taloon. Saatteko ylös? Sain. Joo. Kuka se sniperi vielä tuolla? Onhan se. Perskelee. Tulee hei rannalta. Guys, please move. Ai saatana, haulikko mun ruumilla. Tullaan. Juos nimittäin äsken pois, mutta se tulee selkä. Oho, vittu teke vielä heille. Täältä tulee, just sain, Ota tosta. Tulkaa he rannalle. Jaatara Claymoreekin tähän. Takaa! Ja rankase. Aha. En rankassu. Mitä vittua tää puka on? Heitti vaan granaattia. Vittu, niin. Kerkeekö paunata, niin joku ampuu sua. Täällä on äijä, hui. Enää pussilla yks. User joined your channel. Vittu, hullaa. Mie tarvii jeesiä. Ei, kuolin. Vittu. Mä olin keipeli, mä noissa taloissa ja hittoa, joka puolella oli vihollista. Sen oli nyt tässä paunin, joka yksinä oli siinä. Meillä on 4 ukkaa sitä alas. Hittakö, oot noin kaukana tuolla. Tää vähän se on jätskiä tässä välissä. Päättä vaan vähän se. Ei oo ku tämmönen tikku jätski. Jos katot tota... Volvin pelijuttua tossa... Peska saatana kuule!
tuon rakennuksen, saatana. Hyi saatana! Teppi, auta! Voi hienoo, pitääkö me tulla Oulun anteet? Niin, hei, Teppi, auta! Joo, joo, joo! Hei! Yes! Yes! Pystyt loikkiin. Terve. Mä päästän mun kaveri Ounaa teitä, kun se... On siellä joku. On siellä Esa. En tiedä, sain hitmark. Minäkin saa vaikka kuinka paljon. Siellä on hotelli siellä rakennuksen katolla on poru. Mä spottailen siihen ukkoon pari. No niin, sain kill assist. Perkele, ampukaa niitä, saatana. Lääkettä olisiko? Oi oi, takaa tulee. Ja on hoitelen sen tyyppi. Hoitelen sen. Thanks, thanks. Vittu! Perkele. No niin. Meni varmaan, meni ihan niin penkin alle, vitsi. Moitettiin kuitenkin. Oliko tuo T9, se oli ihan överi vittu. Kattokaa nyt. Niin oli Rikurikin ihan överi. Minkä Riku hävisi?